Laitila on elinvoimainen kaupunki erinomaisella sijainnilla. Kaupunki tarjoaa alle kouluikäisille asukkailleen laadukasta ja monimuotoista varhaiskasvatusta ja esiopetusta. Toimimme uusissa ja terveissä päiväkotitiloissa. Viihtyisät ruokalat tarjoavat varhaiskasvatuksen väelle joka päivä terveelliset ja maittavat ateriat. Varhaiskasvatuksen käytössä ovat suuret ja laadukkaat liikuntatilat. Myös pururata, jäähalli ja uimahalli ovat sopivan matkan päässä. Tuemme monipuolista liikkumista, taidetta ja tutkimista. Olemme panostaneet kaupungissamme myös digitaalisiin välineisiin ja osaamiseen. Annamme lasten leikeille aikaa ja tilaa. Luontokasvatus ja kestävä kehitys ovat läsnä jokapäiväisessä arjessa. Päiväkotien ympäristöt tarjoavat hyvät mahdollisuudet ja vaihtelevat maastot luonnon tutkimiseen ja siellä liikkumiseen sekä leikkimiseen. Hyödynnämme toiminnassamme paljon lähiympäristöä. Kaupungissamme toimii aktiiviset vanhempainyhdistykset, jotka tukevat päiväkotien toimintaa monin tavoin. Meillä on toimivat yhteistyöverkot ja teemme paljon yhteistyötä eri toimijoiden kanssa. Päiväkodeilla on monipuoliset ja turvalliset piha-alueet, joissa lapsilla on tilaa leikkiä